Ole laukaus ja siitä tulee siipeen. Lehtenä nyt on jo paikkaa. Hanskasta tulee raudoista ulos. Taitaa osua Reijolaan ensin ja sieltä lähtee sitä ennen. Erinomainen Niko Ojamäen laukaus, myöskin se tuttu tavaraperkki tuosta Matuskinin tarjoilusta, josta irtokiekko Lehterälle tulee. Ja Lehterä sitten jälleen alueelle sisään. Pienen jätön kautta Ojamäki merellä. Nyt ajaa merellä siihen Teemu Väyrysen miinaan, mutta Ojamäki nappaa kiekon. Seppälä operoi tällä kertaa tuolla syvällä. Joutuu päädyssä myöskin sitten vääntöhommiin Aatu Aarnion kanssa. Valtteri Hietanen toisena puolustajana siinä vielä varmistaa, että sieltä ei kunnolla edelleenkään tapparakiekkoa pääse liikuttamaan. Hietanen. Ja keskialueen puolelle tullaan. Väyrynen. Ja viimeisiä viedään Valtteri Viljasen rangaistuksesta, joten Sport on kestämässä tämän illan toisen alivoimapelinsä. Valtteri Viljanen takaisin ja sitten mennään tasaviisikoin. Laidasta lähtee Petteri Puhakka. Puhakan kääntö sinne maalin eteen tavoitelleen Tappara kippari Otto Rauhalaa. Emil Johansson. Nyt on hyvä levitys, mikä keskialueelta Viljanen nostaa saman tien päätyä kohti. Heikkinen. Ja tilanne on kuin onkin. Pitkä kiekko. Nyt se katsoo, että lähtee jo punaisen niin sanotusti Sportin kannalta paremmalta puolelta, mutta mitä vielä? Tässä vielä Niko Ojamäen paukku ylivoimalla, erinomainen latin ja nyt on sitten ruutia jo 155 kilometriä tunnissa ja siellä kokee myöskin veli-Matti Savinainen vähän kovia tuolla maalin edustalla ikävästi. Joten katsotaanpa sitten vähän tarkemmalla silmällä, mikä on Vellu Savinaisen tilanne myöskin.